Esittelyssä tarhurinapu-verkkokaupan pirkot. Kaksipistepirkkoja käytetään kirvojen torjunnassa. Niitä on saatavilla 30 ja 100 kappaleen pakkauksissa. Nelitäpläpirkoilla voidaan torjua nappikilpikirvoja, villakilpikirvoja sekä tavallisia kirvoja. Ne myydään 20 kappaleen pakkauksissa. Ruutupirkot ovat oiva apu erityisesti kirvojen ennakkotorjunnassa, sillä ne pärjäävät kasvustossa pieniä aikoja ilman kirvaravintoa syömällä muun muassa siitepölyä. Ruutupirkot myydään 50 kappaleen pakkauksissa. Amerikaneppäpirkoilla torjutaan villakilpikirvoja. Ne toimitetaan 50 ja 100 kappaleen pakkauksissa. Torjuntaeliöt kirvojen torjuntaan tilattavissa Tarhurinapu-verkkokaupassa osoitteessa tarhurinapu.fi/kauppa.